Kaukana näkyy Pirun portti. Huomenta täältä Muoravaarakasta. Heräsin 6 aikaa. Kävin äsken tuossa syömässä tuossa autiotuvan terassilla. Siinä on pöytä. Pöytä, missä oli hyvä syödä, ja hyttysiä täällä jonkun verran. Päivässä tulee taas, näyttäisi tulevan hieno ja aurinkoinen. On ollut kyllä hyvät kelit tällä reissulla. Kilometrejä on tullut semmoinen 90 jo tähän mennessä, ja kaiken kaikkiaan tulee vajaa 130 kilometriä koko reissun mitta. Täällä on joku 5-6 telttaa tuossa pystyssä, ja autiotuvan puolella ja varastuvan puolella oli porukkaa, ja tuossa toi vuokrakammi, siinä on porukkaa kanssa. Täytyy tutkia vähän karttaa ja katella, mistä mä menen tonne Kiertämäjärven autiotuvalle. Onko sitten tuosta tuntureiden poikki vai menenkö tuosta jokivartta alaspäin, niin se jää nähtäväksi sitten. Tässä sitten vielä aamun kuvauksia suorittaa vähän ja purkaa tuo leiri tuosta. Heittää rinkka selkään ja taas menoksi. Tämän päivän reissu on ehkä vajaa 20. Eilinen oli 23,5. Se olikin rankka reissu. Mä olin aivan poikki. Pääsin tuohon autiotuvalle, niin pistin teltan pystyyn ja menin lepäämään sinne muutamaksi tunniksi heti. Siinä oli poluttomia osuuksia jonkun verran siinä reissussa. Rankkoja kulkea ja muutenkin tehdä pitkää reissua.
Ei tässä mitään muuta kuin ruveta hommiin ja puuhastelemaan. Kello on 8.42. Sain kamat kasaan ja tästä sitten mä kahtelin tätä karttaa ja mietin, että jos menis tuolta tuntureiden kautta, mutta sitten siinä katso, että siinä on pikkusen liian rankka päiväreissuksi. Monen tunturin yli mennä ylös ja alas. Mä päätin mennä tästä Muoravarkan jokea alavirtaan joku 6 kilometriä ja sitten menen sitä jostain kohti oikealle. Käyn katsomassa sen yhden tunturin lain siitä.